Olin kävelemässä tyttöystäväni kanssa tässä eräänä päivänä ja hän sanoi minulle, älä huoli, se oli vain just a tip. Just the tip. Käännyin nopeasti ja sanoin, mitä? Hän oli vaan, että ei, se oli vain just a tip. Olin ihan, että mikä tuo on? Hän näytti minulle kirjaimellisesti tämän sovelluksen. Se oli helpoin tapa antaa tippiä, mitä olen koskaan käyttänyt. Menin nettisivulle, tutustuin siihen ja olin heti myyty. Aion ehdottomasti käyttää tätä omassa bisneksessäni. Just a tip on kirjaimellisesti yksinkertaisin tapa kerätä tippejä ja saada parempia arvosteluja. Ja oikeasti ymmärtää, ketkä työntekijöistäni ovat hyviä ja ketkä eivät. Se on yksinkertainen QR-koodiin perustuva tippausohjelma, jonka tarvitsee vain laittaa esille ja unohtaa. Voit kirjautua sisään, nähdä ketkä työntekijöistäsi suoriutuvat parhaiten, kuka tekee parhaansa ja kuka ei, ja oikeasti vain asettaa sen ja unohtaa koko homman. Tämä on yksi parhaista asioista, joita olen tehnyt. Työntekijäni ovat onnellisempia, arvosteluni ovat parantuneet ja tiedän paljon enemmän. Niin paljon enemmän omasta bisneksestäni. Tämä on itsestäänselvyys. Saatat siis kysyä, paljonko tämä kaikki maksaa. Tämä on paras osa. Se on 100% ilmainen. Eli jos olet fiksu, suosittelen, että kokeilet Just a Tip-palvelua. Se on kirjaimellisesti vain Just a Tip.